Ja tervetuloa taas tänne Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Minä olen pelinjohtajanne Ilmari. Ja syke on korkealla, koska me ollaan lähdössä jälleen heittämään noppaa ja katsomaan, että riittääkö pelaajien nopanheitot siihen, mitä tänään mielitään tavoitella. Mutta sitä ennen otetaan vielä pelaajaesittelyt ja nyt saa sanoa jopa ihan lauseella, että mikä tunnelma. Otetaan tällä kertaa itse asiassa Helmistä. Mä oon tosiaan Helmi ja mulla on nyt tämmönen ainakin hetkellisesti hieman helpottunut fiilis. Mun nimi on Valtteri, Raudottajat 1, Mynyrit 0. Mun nimi on AV, mä oon yllättynyt ja mä haluan selvittää kaikki salaisuudet, mitä Aurelio ei tiedä. Mun nimi on Antti ja mä haluan olla selvittämättä niitä salaisuuksia, mitä kaikki ei tiedä. Ja pitemmittä puheitta luvassa on Merheal, Raudoittajat. Tuuli tyyntyy, sade alkaa ripoitella, se tyyntyy tihkuksi teidän yläpuolellanne. Taivas on edelleen tumma, mutta pienet valon raot alkavat pistää sieltä täältä pilvien lomasta. Te olette kaikki keinuvalla laivan kannella. Meri alkaa vähitellen rauhoittua teidän allanne. Tämä laiva on vain hetkeä sitten ollut valtavien merestä koostuvien kourien puserruksessa, kun te olette kamppailleet myrskyn minuaria vastaan. Minuaria, joka on tullut hakemaan täältä taianomaisista teksteistä kaikkein arvokkaimpia myyttisen ja salaperäisen sadonkirjan sivuja. Nyt nämä kirjan sivut ovat osa arkussa. Yksi lepattaa rauhoittuvassa tuulessa laivan kannella ja tämä Minuar, hänen riutunut muotonsa makaa sään pieksemissä rääsyissä. Rautainen maski puristaa hänen levollisia, kallomaisia kasvojaan. Partaa pistää hieman sen alta ulos ja hänen päällään on Gustav höyryävänä puristain edelleen miekkansa kahvaa, joka on uponnut väistintä myöten tämän hauraan, mutta voimakkaan miehen rintakehän läpi. Ja Gustav ei höyryä pelkästään näistä ottamistaan ukkosen iskuista, vaan koko tämä Minuar, hänen ruhonsa höyryää hiljalleen taianomaista Minuarien voimaa. Ja te kolme, Eltrid, Aurelio, Nial, olette nyt löytäneet jalkanne jälleen ja nousseet katsomaan, mitä Minuarin ruumiilta ympärille katsova Gustav näkee teissä jokaisessa tämän kohtaamisen ja myrskyn jälkeen. Aloitetaan vaikka Nialista. Gustav näkee nuoren miehen, jonka keho on riutunut. Se nykähtelee vieläkin kuin pienistä jälkisalamoista siitä korkeajännitteestä, mitä hänen kehonsa on joutunut kokemaan. Hänen ruskeat hiuksensa ovat samaan aikaan karrelle palaneet ja läpimärät. Hän huohottaa. Häntä huimaa. Hän on raivoissaan ja epävarma. Mutta hänen silmänsä liikkuvat vikkelästi. Ne tarkkailevat kirjaa, arkkua ja tuota sivua ja varmistavat, että se sivu ei tuulen mukana, vaikka rauhoittunut onkin, lennä laidan yli. Entä Aurelio? Aurelio ottaa pitkiä askelia ja ottaa sivun kiinni. Aurelio on päivettynyt, laihahko, solakka, mustat kiharat hiukset, hiukan liikkuvat tuulen mukana.
Ja hän astelee pitkiä askelia tämän arkun luo ja istahtaa sen päälle. Tuijottaa minuarin ruumista oikeastaan ohi siitä jonnekin kauas. Entä mitä Gustav näkee, kun hänen silmänsä lopulta päättyvät Eldridiin? Eldrid on litimärkä, nuori nainen, ja hän vielä hieman tärisee sekä raivosta että pelosta, jonka hän kohtasi äsken. Hän pyyhkäisee palmikolta karanneet hiuksensa pois kasvoiltaan ja pyrkii tuijottamaan tätä minuaria, mutta samalla myös hieman vilkuilee Nialiin päin epäilevästi. Ja mitä te muut raudoittajat näettekään, kun te katsotte Gustavia? Ensimmäinen asia, mitä te havaitsette Gustavista, on varmasti tämä palanut kuolevaisen lihan leimahdus, mikä hänestä tulee. Hänen normaalisti kalpeat kätensä ja ihonsa on mustunut ja osittain myöskin erilaisten palovammojen jäljiltä. Ja normaalisti hänen pitkä, ruskea, vähän vihertävä, letitetty tukka on läsähtänyt auki ja nyt vain laskeutuu tasaisesti Gustavin joka puolelle. Hän rauhallisesti nousee työntäen itseään ylös pitkämiekasta ja saman tien kun hän päästää tästä pitkämiekasta irti, hän vain läsähtää maahan tajuttomana. Aurelio ryntää Gustavin luokse. Katsoo, missä kunnossa hän on ja alkaa käyttää siteitään ja parantamisen taitoja. Riittääkö parantamisesi pitämään Gustavin tilan tasapainoisena? Riittää. Asetat hänet ja käyt läpi hänen haavansa, laitat salvaa ja kääreitä ja tuet hänet kyljelleen tajuttomana. Tajuttomuus pysyy, mutta pystyt päättelemään, että Gustav ei ole välittömässä hengenvaarassa. Osin kiitos sinun. Hän selviää kyllä. Nial menee arkun luokse, josta Aurelio juuri poistui, ja koskettaa sitä kädellään. Nial, Niin, mitä teet? varmistan, että kirja on yhä paikalla, ja Nial avaa arkun. Lähdet raottamaan tätä arkkua. Huomaat siinä kerran olleen lukon, mutta tämä kaikki salamointi, joka on sinkoillut metallista metalliin, raudasta rautaan, on sen räjäyttänyt rikki. Sisällä tuuli alkaa hieman lepattaa muutamaa sivua, 3 ja 4, jotka odottavat arkussa. Täynnä samanlaisia kiehkuraisia kaavoja ja riimukuvioita kuin se sivu, mitä itse Nial olet kantanut niin pitkään mukanasi. Kaikki on tallella. Odottakaa, varmistan vielä. Nial kumartuu arkkua kohti selkäpäin muihin. Ja muistaa, että hänellä ei ole veistä. Hän katsoo kirjan sivuja. Ja repäisee niistä yhden. Yrität repäistä niistä yhden, vaan huomaat, että se on sitkeämpää kuin käsitelty nahka, lähestulkoon tuhoutumatonta noille käsille. Tämä on kovaa tekoa. Eihän tätä saa edes hajalle, Nial sanoo. Sulkee arkun ja istuu sen päälle. Muutamat kruununkaartin jäsenet alkavat kerätä tämän kannen reunoilta niitä haltijakapinallisia, jotka vielä ovat hengissä ja säästyneet myrskystä. He laittavat ne rautoihin ja näette myös linnanvouti Valran, joka astelee vähän ravistaen verta hänen sotavasarastaan teidän luokse. Kuule, nyt on kyllä pakko sanoa, että en ole ikinä nähnyt raudottajia työssään näin kuin näin teidät tänään. Enkä ole ikinä nähnyt minuarin kaatuvan noin. Te olette kyllä aika sällejä
Me kokoonnutaan sahtisalamaan tänä illalla. Te ootte Pelkirin tervetulleita sinne, kuulkaas. Mutta joo, alkakaas keräämään kamppeet tuohon toiseen laivaan. Tai me otetaan toi toinen ja viedään ainakin sillä noi vangit. Ja me voidaan myös irrottaa tosta se ankkuriviritelmä, niin saadaan tää purssi kanssa laituriin. Siellä on varmaan se lasti, mikä on teitä kiinnostanut muutenkin, joten no, ei se ole mun sanojen vallassa, mutta hyvää työtä kyllä. Ja hän kääntyy astellen tämän toisen laivan keulaan, joka on hieman murskannut tämän kapinallisten laivan perää siihen jysähtäessään, ja muut kruununkaartilaiset alkavat kerätä vankeja ja putsailla asioita. Mitä teemme, johtaja? Meidän täytyy päästä jonnekin rauhalliseen paikkaan, jotta voimme kerätä itsemme. Ja sitten voimme ehkä miettiä tuota tavernassa käymistä. Ja te alatte asettautua ja tehdä lähtöä. Mahdollisesti otatte tämän kapinallisten laivan vai menettekö kruununkaartin kanssa? Otamme kapinallisten laivan. Purjehditte tämän laivan kanssa, jonka ruumassa edelleen on noin 4 arkkua näitä riimukääröjä ja muita luvattomia tekstejä. Pääsette purjehtimaan varsinkin Eltridin johtamisella, joka on kokenut merenkävijä, takaisin satamaan, ja näette, miten pelokas väki on kokoontunut meren aaltojen pirstomille laitureille teitä vastaan, ja hieman edelleen arkana ja epäillen he kuiskivat teidät nähdessään, kun te kuljetatte paitsi näitä arkkuja, mutta myös jonkinlaiseen ehkä kankaaseen pois katseelta käärittyä minuarien ruumista mukananne. Ja jotain pientä huojentuneisuutta ja toiveikkuutta tähän supinaan myös tulee, kun te astelette väkijoukon lävitse. Teille on varattu Davrenin linnaan oma kammio lähelle vanhaa sairastupaa, jossa voitte paitsi hoitaa haavojanne, niin myös vaihtaa teille varattuihin kuivempiin vaatteisiin, jos haluatte, ja näin ollen myös levähtää hetken. Ja Valra kruununkaartinsa kanssa saattaa teidät täältä satamasta jyrkkää rinnettä pitkin yläkaupunkiin ja kielekkeen laidalla kohoavaan kivilinnaan, jonka sortuneen sairastuvan kattoon on rakennettu uudet puuparrut ja uusi puinen katto. Kaikki muu siitä on kiveä, mutta sinne laiskasti palavien talikynttilöiden valoon te kokoonnutte tämän myrskyn jälkeen. Minuarin ruumis on edelleen teidän mukananne, sillä te muistatte yhä raudoittajien tornilta saadun kirjeen, että jokainen Minuarin ruumis on toimitettava takaisin raudoittajien tornille, oli se elossa tai kuollut. Ennen kuin Niall astuu torniin sisään, hän on hetken sateessa vielä yksinään. Hän kohottaa katseensa kohti taivasta, jonka sade on jo muuttunut rauhalliseksi ja tihkuiseksi. Ja hän kuiskaa itselleen hiljaa. Se on siis mahdollista. Ja hän hymyilee. Ja vasta sitten astuu torniin. Te olette tässä kivisessä, pyöreässä sairastuvassa. Teillä on hetki aikaa ennen kuin Niall astuu sisälle kerätä itseänne. Oletko haavoittunut? Olen. No. Sain syvän haavan jo aiemmin. Annas minä katson. Ja Aurelio koittaa parantaa Elridinin ja sitten oman haavansa. Teillä on mahdollisuus nyt tämän kaiken jälkeen ottaa todellakin hetken lepo, jolloin te pystytte sinun avustuksellasi pystyt Eltrid parantumaan syvästä haavasta tai 2 pienemmästä, ja muut pystyvät parantumaan haavasta, sekä kaikki palautuvat myös 1 taakasta.
Nialin astuessa sisään ja nähdessä Aurelion Eltridia sitomassa, niin myös Gustav tulet vähitellen tajuihisi kyljeltäsi kovalta oljilla pehmustetulta vuoteelta. Gustav havahtuu ensin ja ei ihan tiedosta, että missä on. Ja ehkä hieman semmoisesti pelokkaasti nousee ylös. On silleen ensin, Kain, Frida. Sot. Asetu takaisin makuulle. Asetu makuulle. Älä pyristele. Hyvä. Minuar. Missä se Minuar on? Me olemme turvassa ja Minuar on kuolleena. Se on tässä. Ja Gustav katsoo sitä Minuarin kapaloitua ruumista hetken ja semmoinen tärinä vaan niin kuin valtaa. Se kaikki pelko, epävarmuus, mitä hän oli puskenut semmoisessa niin kuin adrenaliinin ja tiukassa tilanteessa, niin vaan vapautuu hänestä nyt ja hän vaan niin kuin tärisee ja vaan lysähtää siihen sängyn reunalle vielä edelleenkin. Hyvää työtä molemmat. Me onnistuimme tehtävässä. Onko kaikki kunnossa, hengissä? Kyllä ja kyllä. Hyvä. Ja kiitos vielä. Sinä itse pelastit minun henkeni. Me pidämme toisistamme huolta ja niin. Ja sinä pelastit minun, Niall sanoo astuessaan sisään ja katsoo Eldridia. Sinä pelastit minun henkeni. Kiitos siitä. Ei kestä kiittää. Me olemme yhtä tiimiä. Aivan. Minä tekisin sen varmasti sinulle myös vastaavassa tilanteessa. Toivotaan niin. Minun täytyy kyllä sanoa, että tämä johtamistilanne, mihin jouduit, niin ei ollut missään tapauksessa helpoin tässä tilanteessa, mitä kaikkea meille on tapahtunut, niin suhteessa siihen, minkälaiseen tilanteeseen jouduit johtajana, niin olet minun mielestä suoriutunut kyllä siitä hyvin. Sinä olet selviytynyt, joka on aika paljon jo tällaisessa tilanteessa. Joten voit olla ylpeä itsestäsi ainakin siinä mielessä. Kiitos. En voinut tehdä muuta kuin yrittää kaikkeni. Ja tietenkin sinun piti varastaa kunnia ja surmata minua itse, vaikka et edes ollut johtajan tehtävissä. Kuulostaa aika tyypilliseltä narsismilta sinulle. Eikö sinulta tippunut se rautamaski ja perännyt Minuarin luota? Se oli osa strategiaani. Yritin saada hänet ikään kuin varomattomaksi, mutta jotkut muut tiimin jäsenet pilasivat suunnitelmani. Mutta aina ei voi onnistua. Me vain surmasimme Minuarin. Ja Niin te teitte. Hyvää työtä. Enkä tiedä sinusta, Niall, mutta itse en ainakaan ole täällä hakemassa kunniaa, vaan tekemässä juuri niin kuin täytyy. Niin sinä olet. Ja antakaa minä teen tämän teille hyvin selkeästi. Älkää ottako mitään teidän teoistanne pois, mutta se, että me onnistuimme tänään, oli onnen kantamoinen. Meidän ei pitäisi olla hengissä. Se, että me onnistuimme, on jonkin onnen kantamoisen suoma. Älkää ottako sitä itsestäänselvyytenä. Mutta te teitte hyvää työtä. Aurelio kääntyy tämän Minuarin ruumiin ääreen. Hiukan silmäilee sitä, katselee sitä, onko siinä mitään poikkeavuuksia tavallisesta ihmisestä esimerkiksi. Tarkastellaksesi Minuaria joudut hivenen raottamaan niitä kääreitä, jotka te olette Minuarin ympärille laittaneet. Kun avaat kääreet, niin hieman
suurempi pöllähdys tätä vaaleaa höyryä tulvahtaa kasvoillesi. Se tuoksuu jotenkin ukon ilmalta ja sateelta. Ja katsoessa sinä tätä laihaa hahmoa näissä ryysyissä, niin ainoa asia, mikä sen voisi erottaa ihmisestä, on tosiaan tämä sen ympäriltä kohoava höyry. Sen kasvot rautamaskin alla ovat suorastaan levolliset, vaikka vielä äsken ne olivat täynnä kylmää päättäväisyyttä. Yksi asia kuitenkin kiinnittää huomiosi. Tämän rääsyn alta, noin rintakehän kohdalta pullistuu jokin pieni esine kuin kivi. Aurelio koittaa varovasti katsoa, mikä se on. Onnistut pyyhkäisemään rääsyä sen verran, että näet kiiltelevän, vaalean, hieman sinertävän kristallin. Ja riittääkö havainnointisi tai taianomaisten tieteiden tuntemuksesi kertomaan enemmän? Taianomaiset tieteet. Kyllä riittää. Hetken aikaa tarkasteltuasi alat nähdä jonkinlaisia merkkejä, kirjaimia kirjoitettuna tämän kiven ikään kuin kristallisiin poimuihin. Ja muistat muutamia Rovenan imperiumissa kohtaamiasi taianomaisia kirjoituksen tallennustapoja, joissa ikään kuin samalle käärölle ja pergamentille on voitu kirjoittaa moneen kertaan päälletysten, ja eriväriset valot tai eri kohtaan sijoitetut valot ovat heijastaneet eri tekstiä näkyville. Tämä vaikuttaa jokseenkin raakileemmalta tavalta niistä hienoista esineistä, mitä rovenalaiset haltijat erityisesti käyttävät, mutta mekaniikka vaikuttaa samanlaiselta. Tämä kivi saattaa kätkeä jotain kirjoitusta sisäänsä. Mielenkiintoista. Mitä siellä on? No, kenties jonkinlaisia kirjoituksia. Täytyy tutkia hiukan enemmän. Kirjoituksia, entä se kirja? Entä ne materiaalit? Mitä niille tapahtui? Ne ovat, huomaat Gustav, että ne on tuotu tähän huoneeseen teidän kanssa. Sekä se irtosivu että tämä arkku. Tuossahan nuo ovat. Joo. No, näistä pitää ilmoittaa mahdollisimman nopeasti. Minä alan kirjoittamaan saman tien raporttia, jonka kivinokka lähettää eteenpäin. Tuleeko joku hakemaan tämän ruumiin vai pitääkö meidän viedä se itse? Se tullaan hakemaan, mutta meidän pitää vartioida sitä tietenkin, kunnes me olemme saaneet sen siirrettyä. Ruumis. Miksi sitä pitää vartioida? Miksi mä vain polta sitä tai leikkaa palasiksi ja heitä metsään? Minuer kuollessaankin on niin vahva, että pelkkä sen olemus voi muuttaa sen ympäristöä. Meidän täytyy olla hyvin varovaisia, kun käsittelemme edes kuollutta ruumista. Aurelio alkaa laittaa siteitä hiukan varovaisemmin takaisin Minuerin päälle. Onnistut tekemään näin. Näkikö joku, minne se Navreen päätyi? Te olitte siellä alakannella, eikö hän ollut siellä? Te tosiaan tajuatte, että te ette ole löytäneet tätä haltijaa ruumasta tämän taistelun jälkeen. Laivassa on ollut monta suurta vuotavaa aukkoa jopa silloin, kun olette purjehtineet sitä takaisinpäin. Ja myös kaiken sekasorron keskellä ei ole mahdotonta, että hän olisi voinut livahtaa ruumasta ja mahdollisesti kanneltakin pois. Meidän täytyy kysyä vielä Linnan Voudilta, että jos Navre mahdollisesti on jossain näiden napattujen joukossa. Mutta saattaa olla, että hän on jossain. Elävänä, kuolleena. Tai hukkuneena tosiaan.
Kumpikas teistä nyt johtaa? Gustav katsoo silleen omaa vapisevaa kehoaan ja kaikkia niitä haavoja ja pohtii hetken ja on silleen, että tämä tehtävä on vielä kesken, kunnes Minorin ruumis on viety, joten sinä olet edelleenkin johtaja. Selvä. Viisas päätös, Gustav, ja hienoa epäitsekkyyttä. Ehkä se on enemmän vaan itsekyyttä, että minusta tuntuu, että minä en jaksa johtaa tällä hetkellä. Sinun täytyy nyt levätä. Mutta mitä me muut teemme, johtaja? Voisimme, ainakin itse tarvitsen uuden miekan, ja voisimme käydä ehkä Voudin luona keskustelemassa. Entäpä taverna? Kai me nyt vähän odottaessa voimme hauskaakin pitää. Työtä ennen hupia, eikö niin? Te kuulette jyrkän koputuksen, joka keskeyttää teidät ovelta. Koputus toistuu vielä vaativampana. Mitä asiaa? Ja kruununkaartilainen tulee, anteeksi, olen Voudin käskyllä liikkeellä. Tuolla suuri kyläläisten joukko on lähestymässä talikoiden ja keihäiden kirveiden kanssa kaunokorttelia. Ilmeisesti väkijoukko on sitä mieltä, että tämä Minuar-hyökkäys on ollut joku haltioiden juoni. Vouti kysyy, että pystyisittekö tulemaan paikalle yksi tai muutama, ihan vaan rauhoittamaan tilanteen. Meitä kaartilaisia on niin vähän, suurin osa vielä sitoo haavojaan. Pystymme. Gustav. Menkää te, minä jään vahtimaan myös Minoria. Vai suojelemaan haltioita? Minä voin mennä. Menkää kaikki. Anteeksi. Olen samaa mieltä. Mennään kaikki mukaan, sillä en päästäisi nyt Nialia yksin. Hyvä päätös. Te lähdette kolmikkona vähän niin kuin särkevin jäsenin tuntien tämän koko päivän rasituksen kehossanne ja tietäen, että teillä on vielä ennen päivän loppua ja tavernaa tehtävää. Ennen kuin lähdemme, Nial vilkaisee tarkkaan näitä huoneessa olevia taikatavaroita ja pistää merkille, missä irtonainen sivu on. Olet huomannut sivun arkun vieressä sen täsmällisen asennon ja sen jälkeen lähdette kolmin jättäen Gustavin sairastuvalle ja siitä jatkamme seuraavassa luvussa. Te lähestytte tämän kruununkaartin jäsenen kanssa kohti kylän laidalla olevaa kaunokorttelia, tuota ainoaa paikkaa, joka velhosodankin aikaan säästyi Minuarien tulelta. Ja nyt sen ympärillä seisoo muutamia kruununkaartin jäseniä keihäiden ja kilpien kanssa ja uhkaavasti huuteleva ja mesoava väkijoukko on kerääntymässä sen ympärille kantaen talikoita, kuokkia, kirveitä, mitä tahansa aseeksi kelpaavaa. Tämä kylä on pitkään ollut jännitteen ja räjähdysherkkyyden partaalla ja vaikka riimut eivät ole räjähtäneet, niin viimeisen hyökkäyksen myötä tunteet ovat, sillä nyt tämä kylä on saanut tarpeekseen haltioista ja kaunokorttelin muurien takana seisoo muutamia haltioita, jouset käsissään valmiina, muutamat koittavat linnoittautua taloihinsa. Jossain näette haltija-äidin, joka koittaa kiiruhtaa lapsensa kanssa syvemmälle korttelinuumeniin, vaan te olette saapumassa paikalle rauhoittamaan tätä huutavaa väkijoukkoa tai ainakin katsomaan, miten tilanne etenee. Miten toimitte lähestyessänne tätä väkijoukkoa, jossa on ainakin 200 ihmistä, paljon enemmän kuin vain ehkä 6 kaartilaista, jotka ovat levittäytyneet puolikaareksi tämän kaupunginosan eteen. Nial ja Aurelia. Nämä kyläläiset ja nämä haltijat ovat jo kokeneet aika paljon. Voisimmeko yrittää hoitaa asian luomatta turhia konflikteja? Ehdottomasti. Totta kai tehdään juuri niin kuin sinä haluat, olethan sinä johtaja. Niin juuri. Kiitos.
Me ollaan kohdattu haltioiden ja ihmisten eriarvoisuutta jo tarpeeksi kauan. Tuli poltti kaiken tästä kylästä, vai polttiko se heitä? Ei! Miksi? Koska he ovat niiden muinaisten felhonpirulaisten pahimpia palvelijoita. Ne ovat heidän puolellaan. Mikään muu selitys ei käy järkeen. Ja nyt he ovat pyytäneet ystävänsä huuhtamaan meidän satamamme päreiksi ja kaiken senkin mereen, mitä sota ei ole jo tuhonnut. Mitä me halutaan? Haltijaton kylä! Haltijaton kylä! Korvat pois! Korvat pois! Kuunnelkaa. Väkijoukon kasvot kääntyvät teihin, hieman kavahtaen raudoittajien läsnäoloa pitkissä sinisissä takeissa, hieman epämääräistä supinaa, mutta viha punoittaa kaikkien kasvoilla. Ilman näiden haltioiden toimimista meidän kanssamme tämä kylä olisi räjähtänyt. Mutta ne haltijat aloitti sen, niin ne on laittanut ne riimut alun perinkin. Mistä me tiedetään, että se taikuus poisti ne? Ehkä se vaan siirsi räjähdystä, niin! Hetkinen, sinä joka huudat siinä. Näet sellaisen rokonarpisen nahkamyssyyn sonnustautuneen keski-ikäisen miehen 2 kuokkaa kädessä. Niin? Yritätkö sinä sanoa, että teidän ihmisten joukossa ei ole lainkaan rikollisia, onko näin? No, aina meistä joku, mutta... Ahaa, aina teistä joku, eli tässä kylässä on rikollisia, niinkö? No, mutta sitten ne... Poltammeko koko tämän kylän? Ei, mutta nuo haltijat kaikki osaa taikoa, tai ainakin kaikki pystyy siihen. Sinä puhut eriarvoisuudesta. Sinä et tiedä siitä mitään. Me surmasimme juuri Jumal-olennon, ymmärrätkö? Jumalan, joka pystyy hallitsemaan myrskyä vain heilauttamalla rannettaan. Mitä sinä tiedät eriarvoisuudesta, sinä kuokkia heiluttava idiootti? Noi kutsu sen velhon. Luuletko sinä, että nämä suippokorvoiset typerykset voisivat kutsua yhtään ketään, jolla on tuollaisia voimia? Mutta niillä on se yksi suippokorva mukana noillakin. Niin, minne se on jäänyt se teidän haltijavahvistus, Pistäkää sen pää tähän, niin ehkä sitten riittää. Hän oli itse asiassa se, joka surmasi sen minuorin, joka meinasi tuhota koko teidän satamanne. Sellainen supina leviää tässä väkijoukossa. Jos te ette ole huomannut, niin sota on ohi ja myrsky on laantunut. Nyt on uudelleenrakennuksen aika. Joku teistä voi tehdä suostuttelun edulla. Kuka johtaa tätä yritystä ja riittääkö se laannuttamaan väkijoukon? Eldrick pyrkii. Mutta hänen suostuttelunsa ei riitä. Tämä väkijoukko alkaa käyttäytyä levottomammin. Osa edelleen näyttää pelkäävän teitä, mutta sieltä alkaa uudet huutojen nostatukset. Mitä raudoittajat tietää tästä Davrenin tornista? Ne ei ollut täällä silloin, kun tää tuli roihus ja holvi melkein palo maan tasalle ja me jouduttiin kaikki olemaan noiden linnojen kellareissa viikkokausia. Niin joo, ne ei tiedä. Ja se rokonarpinen mies kuokkien kanssa ottaa vähän uhmakkaasti askeleen lähemmäs Nialia. Ehkäpä mä sanon nyt sulle ihan, kuule, että et joudu tahrimaan takkias minuarin jälkeen yhtään lisää, että tämä ei ole teidän asianne. Ei ole pahaa verta meidän välillä, joten antakaa meidän hoitaa kylän asiat. Selvä. Eli te haluatte siis esimerkiksi polttaa haltijakorttelin. Sopisiko se teille? No, kyllä, ja kaikki haltijat. Selvä. Sillä aikaa, kun te olette täällä polttamassa haltijoiden taloja. Nial, varovasti. Minä lupaan sinulle, että joka ikistä ja ainoa haltijan taloa kohti, jonka te olette polttaneet, palaa 2 teidän taloanne. Minä lupaan sen. Valinta on siis teidän. Jokaista taloa kohden 2 taloa. Olkaa hyvä. Ja Nial ottaa tuluksensa ja soihtunsa esiin ja naputtaa tuluksiaan yhdellä kädellä 2 piikivää vasten niin, että kipinät se sinkoavat siitä. Riittääkö suostuttelun jälkeen Nialin raudoittaminen pelästyttämään tämän väkijoukon? Ei riitä.
Tämä yksi henkilö näyttää hieman pelästyneeltä ja tämä kuokkia kantava mies ottaa askeleen taaksepäin, mutta muut näyttävät kerääntyvän teidän ympärille. Huomaatte heidän nyt piirittäneen teidät. Melko suuri väkijoukko, melko suuri ylivoima teitä vastaan, kun te olette jo väsyneitä taistelusta. Kruununkaartilaiset ovat vähän hätäisesti kerääntyneet tämän väkijoukon reunoille, mutta jos taistelu alkaa, te saatatte jäädä omillenne tässä tilanteessa. Mitenköhän sitten on sen laita? Semmonen suurinenäinen mies tällaisessa teurastajan essussa, suuri lihaveitsi kädessä. Mitähän sitten on se laita, että oikeastaan kaikki nämä ongelmat alkoi siitä, kun te tulitte tähän kylään. Te olette ehkä tehneet työnne velhoa vastaan, mutta nyt on kyllä viimeinen mahdollisuus perääntyä. Tai sitten me pistetään teidät noiden haltijoiden nokkaan. Kehtaattekin uhkailla meitä vielä meidän perheemme hengellä. Ehkä meidän pitäisi lähteä. Eldrid, anna minulle lupa, minä tapan näistä joka ikisen. Me lähdemme. Hyvä. Jos tämä on teidän kiitoksenne siitä, että pelastimme kylänne, niin olkoon. Tehkää mitä haluatte. Eldrid. Kuulit mitä hän sanoi. Mennään. Te alatte poistua väkijoukon luota. He antavat teille tietä. Edelleen liian tarpeeksi moni tietää, että te olette olleet siellä myrskyn keskellä Minuaria vastaan. Ja teidän lähtiessänne osa väkijoukosta jatkaa matkaansa kohti korttelia, mutta osa jää niille sijoilleen. Teidän sananne ovat luoneet eripuraa ja saaneet osan laskemaan kuokkansa tänään, mutta loput käyvät kaartia vastaan teidän käännettyä selkänsä. Kuulette aseiden pauketta, huudahduksia, verenvuodatusta jälleen. Kaunokorttelista singotaan nuolia näiden väkijoukon hyökkääjien niskaan. Tilanne ei ole se lynkkaus, mitä se olisi voinut olla. Mutta jälleen tämänpäiväisen voiton jälkeen tämä jos mikä maistuu karvaalta. Mutta mitä onkaan Gustavin luona tapahtunut tällä välin? Seuraava luku selvittää sen. Gustav, istut hiljaa talikynttilöiden hämärästi valaisemassa kivisessä sairastuvassa, tyhjät vuoteet ympärilläsi sekä tämä hiljalleen höyryävä, kääreillä peitetty Minuar. Mitä ajatuksia tänä pysähtyneenä hetkenä kulkee Gustavin päässä? Gustavilla hän on ensinnäkin sijoittunut niiden Minuarin ruumiin ja näiden kaikkien kääröjen viereen. Hän nojaa lösähtäneenä seinään istuen maassa. Hänellä on varsiousi sylissä ja hän on todella kuitenkin keskittynyt kirjoittamaan raporttia, joka on tulossa sitten raudoittajien päämajaan. Kertoen kaikkia yksityiskohtia, mitä on tapahtunut. Hieman omia ajatuksiaan siitä, miten kuitenkin niin kuin mieltä jakavia nämä kaikki tilanteet on ollut ja miten syvää sisäistä konfliktia tämä taikuus aiheuttaa myöskin kylissä, kaupungeissa, eri yhteisöissä. Ja isoin alleviivava tekijä on se, että taikuus korruptoi ja se repii rikki kaikkia kuolevaisten suhteita. Ovi narahtaa. Gustav valmistelee varsiousen. Kruununkaartin jäsen säpsähtää hieman aika suuressa puolikypärässä, joka osin jättää kasvon varjoon. Sitten hän nyökkää lyhyesti ja astelee peremmälle sulkien oven takanaan. Gustav vähän rauhoittaa varsiousi kättään, mutta
hänen katseensa on edelleenkin niin kuin sellaisella nurkkaan ajetulla villieläimellä, kun hän katsoo tätä kaartilaista. Laske jousesi, en tahdo sinulle pahaa. Ja tää kruununkaartin jäsen poistaa kypärän sen alta, tulvahtaa letitetyt pitkät hiukset, hieman suipot korvat ja tutut elegantit piirteet, jossa on tämä kyömyinen nenä. Tunnistat Navreenin vähän huonosti hänelle sopivassa kaartin asussa. Hän on ottanut muutaman askeleen tätä minuaria sekä tätä arkkua kohden ja huomaat, että hänellä on kaartilaisen huotraan aika paljon pienempi miekka, sillä se on haltijaveitsi. Gustav vaivalloisesti nojaten seinään nostaa itsensä ylös edelleenkin, nyt osoittaen kuitenkin varsiosta. Mitä sinä haluat? Minä olen ajatellut monesti, että jokainen meistä on pohjimmiltaan samanlainen. Näinä viime tunteina minä olen joutunut punnitsemaan tuota ajatusta yhä enemmän. Hän katsoo sua silmiin. Ymmärrä, että minun vaistoni käskee minua surmaamaan sinut. Ehkä teidät kaikki siitä, mitä te teitte minun veljelleni. Ymmärrä, että minä haluaisin toisinaan itsekin kaivertaa riimuja, jotka voisivat sytyttää koko paikan palamaan. Mutta samaan aikaan myös se, mitä minä näin teiltä, sitä minuaria vastaan. No, tekin taistelette jonkun puolesta. Jonkun muun kuin kruunun kaartin kullan. Ehkä jopa jotkut jonkun muun kuin vihan. Mutta kaikista en ole varma. Siitä, mistä taistelemme, niin se on hyvin yksinkertaista. Me taistelemme selviytymisestä. Kaikkien kuolevaisten selviytymisestä. Ymmärrän osan siitä nyt, nähtyäni minuarin vihan kohdistettuna minuun. Minä välitin näitä taianomaisia kääröjä Celestilin seuraajien, heidän pyhästä käskystään. Ja minä ajattelin saavani nämä kääröt ja nämä tekstit jonnekin niin kauas, että ne eivät voi aiheuttaa täällä vahinkoa. Ei meille haltioille, eikä myöskään väärissä haltijakäsissä teille ihmisille. Mutta minusta tuntuu, että en koskaan ajatellut, että joku minuar voisi toimia samanlaisista syistä kuin minun veljeni. Joku minuar! Sinä haltijana voisit kuvitella, että miten pitkästi te kannatte kaunaa. Mietipä sitten minuaria. Ja jokainen annettu käärö Celestilin seuraajille ovat mahdollinen kohde minuareille. Minä tiedän, että te haltijat ajattelette olevanne erityisiä ja erikoisia, koska osaatte käyttää taikuutta, mutta tässä näet, kuinka paljon minuar teidän kansasta välittää. Siksi meidän kuolevaisten pitää toimia yhdessä. Jos me olemme taistelemaan toisemme vastaan, me emme pärjää jumalille. Mutta oletko silti varma, että teidän säilönne on turvallinen näille papereille? Sinä et taida ymmärtää, tai ehkä ymmärrätkin paremmin kuin moni, mihin sadonkirja pystyy. Minä olen ymmärtänyt Celestilin seuraajien kertoman mukaan, että sillä on valta vaikuttaa koko Nameleonin maahan. Minä olen ymmärtänyt, että sitä käytettiin kerran, silloin kun ihmiset ja minuarit sopivat yhteistyöstä. Minulle seuraajat kertoivat, että silloin minuar käytti sitä luomaan tämän pohjoisen maan viljavaksi ja leudommaksi. Nämä kovat talvet ovat tietysti kovia, mutta ne eivät ole mitään verrattuna siihen erämaahan, mitä tämä maa oli ennen minuareja.
Ja siksi sadonkirjaa on käytetty oikein, mutta Celestilin seuraajat pelkäävät nyt, että sitä voidaan käyttää väärin. Sillä voi vaikuttaa luonnon olemukseen sen kaikkein voimallisimmassa muodossa. Ehkä jopa ihmisten tai haltijoiden omaan olemukseen. Siksi he lähettivät sitä sivu kerrallaan meidän kauttamme Satapurteen. Ja siksi, jos yksi Minuar on sitä etsinyt, minä pelkään, että joku muu taho voi etsiä sitä myös. Ja siksi minusta olette väärillä jäljillä. Teidän pitää etsiä keino tuhota nuo sivut. Ei ole paikkaa, jossa ne voisivat säilyä turvassa. Gustav rauhallisesti laskee varsiosansa sängylle. Aseettomana lähestyy ja laittaa vapisevan heikon käteensä hänen hartialle. Minä ymmärrän, mitä taikuus teille merkitsee. Ja minä lupaan, että me raudoittajat, me emme yritä säilyä näitä asioita, vaan me tuhoamme ne asiat. Ja taikuus on, minä tiedän sen potentiaalin. Minä tiedän, että se parantaa haavoja. Minä tiedän, että sillä luodaan satoa. Mutta meidän on oltava valmis uhraamaan kaikki meille rakkaimmat asiat, jos me haluamme selviytyä. Minä olen valmis antamaan henkeni. Olen antanut monien tovereiden ystävien hengen. Ja tämä tärkeä tieto myös teille on oltava asia, mikä pitää uhrata. Jos me haluamme selviytyä, me kuolevaiset. Oletko pelkkää selviytymistä? Sitäkö vain ajat takaa? Sinullakin täytyy olla jotain, miksi haluat elää raudoittajana. Minulla on 2 nuorehkoa syytä, miksi haluan selviytyä. Mutta ne ovat asioita, mitä me voimme miettiä vasta sen jälkeen, kun me olemme turvassa. Ja mitä minä voin vain toivoa on se, että minusta on jotain, mitä antaa Kainille ja Fridalle sitten, kun tämä on ohi. Sinulla on siis perhe. Minulla on perhe. Sitten minä olen kovin pahoillani tästä. Ja sä tunnet sellaisen kylmän, viileän terän, joka pureutuu rintakehäsi alle. Ja samaa aikaa te muut avaatte oven tähän huoneeseen nähden Gustavin, tämän haltijan, kylmän, hopeisen miekan iskemänä. Tämä haltija säpsähtää teihin. Ja siitä me jatketaan seuraavalla kerralla.